No niin, tervetuloa meidän seikkailuystävät. Mä voin näyttää vähän se nopeasti tässä läpi, että mitä kaikkia tavaraa meillä on. Meillä on tämmönen hieno WC, matka WC ja akku, jossa saadaan tehty kaikkea kivaa ja sitten lasta istuintuolle ja meillä on sänky tässä näin ja jääkaappi. Tällaista. Meillä on vähän ruokaa, lääkettä ja tässä on mun vaatteet, löytyy tarvikkeet ja tässä on camping-setit, joka saa tehty ruokaa. Tää on aika hyvä juttu. Mä suosittelen nyt periaatteessa kaikille tämmönen. Tiedätkö, kun tää menee siihen ratti, niin sit mulla on niin periaatteessa oma pöytä. Tärkeintä on vettä. Ja sitten meidän vauvalle vähän pehmoleluja ja kaikkia kivaa. Ja toi on air fire ja lasten jutut täällä. Ja meillä on kengät, varakengät tuolla ja alhaalla. Toi WC on niinku kaikessa paras, se mahtuu just tähän autoon tosi hyvin. Ja sit meillä on tämmönen oma ruokapöytä. Meillä on vaatteet ja kaikkia tuolit, pöydät, makupussi. Tosiaan makupussi on tosi tärkeä ottaa mukaan ja tossa on vaatteita ja sellaista. Että tähän pikkuboksi, tää boksi on periaatteessa 300 litran kokoinen, niin se periaatteessa riittää meille tosi hyvin. Se pystyy niinku avaamaan täältä sekä toiselta puolelta kohti tonne Pohjois-Norjaa ja käydään vähän siikaamassa minkälaista meininki siellä tällä on. Kuulemma siellä on tällä hetkellä tosi paljon turisteja. Mutta tervetuloa mukaan meidän seikkailuun. Hyvää huomenta. Tänään on sitten ensimmäinen yö, joka nukuttiin sitten tässä autossa. Mutta tää on tosi hyvä parkkipaikka, jossa pystyy nukkuu ja täällä oli myös muitakin muutama. Ei ollut kylmä, ei tarvinnut laittaa auto lämpöä päälle ja nukuttiin kyllä aika sikeästi. Meillä on tämmönen hieno parkkipaikka tässä, mitä me syödään nyt. Nonni, Elli kaatuu!
Hyvä tyttö. Nouse, nouse. Oikein pelu. Sattuuko? Noniin. Meillä on tämmönen ruokatauko tällä hetkellä ja tää akku on tosi hyvä, että otettiin mukaan. Se auttaa tosi paljon näissä ruokatekohommissa. Hyvä. Elli syö. Hyvä Elli syö. Meillä on tämmönen nuudelikeitto. Siitä otettiin. Tää joku stoppimesta, joka on 20 kilsaa Rovaniemessä. Ollaan syöty ja kahvi vedetty. Nyt lapsikin vähän tossa leikkii ja pääsi juokseen ja ihmettelee kans tossa, että mikäs tää on. Kyllä. No niin, käydään heittämässä roskat roskikseen. Kyllä, roskis on tuolla. No niin, mennään. Ollaan nyt Inarissa ja yövymme tänään täällä. Mitäs meillä ruoka? Jotain makkaraa. Inarissa ollaan. Sitten vähän ruokaa tuosta Näätämön K-Sitteristä ja sen vieressä oleva kauppa. Siinä löytyy periaatteessa ihan kaikkia, mitä tarvitsee.
Nordmarket niminen kauppa. No niin, mutta me syödään. Meillä on tämmönen ja vesiputos käydä kohta katsomassa. Täällä on muitakin kavereita ihan hirveesti ja sillain. Ihan makeinen veistos. Kyllä. Siellä on joku muukin tulossa. Sitten se tie, joka ajaa tänne, niin se on hirveä kuoppasi. Täällä on hieno veistos. Eikö niin? Tosi hieno. Hieno kala. Siinä on vähän niinku vene edessä ja sitten tommonen joku, oisko lohikäärmä? Vai kala vai mikä se on? Sieltä tulee joku toinen vieras tänne. Tämmönen hieno vene. Hieno veistos. Tosi iso kongonen. Näkee tosi pitkältä. Kaukaa näkee, kun mä ajettiin tähän tielle. Niin. Tää se nyt on.
tällaisessa maisemissa Pohjois-Norjassa. Me tehdään nyt ruokaa tossa. Sitten me syömme ja sitten sen jälkeen Nordkappiin. Tästä Nordkappiin on vielä joku semmoset 500 kilometriä ainakin. On tässä vielä matka ajella tällaisessa maisemissa. Noin, hyvä. Oi, kato, tuolla on kala. Mä näin, että kala hyppii tuolla.
ยืนไหมลูกNo niin, Norrkäppi on tässä sitten. Siellä on latauspaikkaa 2 sähköautoille ja tossa saa heti juomavesi ja toisella puolella löytyy sitten vessa, joka on erittäin puhdas ja aika uutta. Tuntuu, että täällä on aika paljon ihmisiä. Viime yönä tultiin, niin... Missä? Joo. Viime yönä oli aika paljon ihmisiä. Nyt porukka alkaa pikkuhiljaa lähtemään pois. Ei meinannut, kun tultiin, niin me tultiin tänne kelloa joskus 8-9 aikaa. Niin täällä oli ihan niinku täyttä. Me Jussi saatiin 1 paikka tohon niinku tungettu meidän henkilöauto. Nyt on aika tyhjä nyt, niin eilen oli parempi sää. Tänään sitten on vähän tämmönen pilvestä, että ei oikein hirveästi näe yhtään mitään. Ja sitten täällä on muuten, nykyään se on ilmainen sitten, kun sä tuut tänne parkeeraan, niin ennenhän se joutuu maksaa, mutta nyt on käynyt hyvä sekä. Mutta jos sä menet tonne sisälle, sinne museo tai mikä siellä onkaan, niin joutuu sitten maksaa jotakin. Oliko se 30 € vai joku semmonen henkilöllä. Ja tossa on roskisia hyvin keskellä ja löytyy tosi se siinä sitten. Joo. Mut me lähdetään kohta eteenpäin menemään.
tämmönen hieno campingmesta. Tehdään taas ruokaa ja tässä on varmaan 35 kilometriä altaan tonne suuntaan. Joo, tässä aika hyvä paikka. Erittäin hieno näköinen maisema. Tässä on muitakin. Karavaanari, joka oli tässä. Muutama olivat lähteneet. Täällä jäi sitten aika hienosti paikkaa. Ja tässä tämmönen joki. Erittäin kirkas. Vesi tulee tuolta jostain. Vesi ei ole muuta kylmä. Aika lämmin kuitenkin tää on, kun aurinko paistaa ja tuuli pikkasen ja katsotaan nyt tässä. Me vedetään varmaan tämmönen nuudelia vähän. Tämmönen surami puikot. Noin, hyvä. Siitä lähtee. No niin, meillä on kaikki setit täällä. Ja kaikki roskii, kun ei kelvannut. Niin kuin meillä on täällä, tämmöstä. No niin. Kyllä, 3 yötä ollaan nukuttu tässä autossa. Ihan hyvinhän tää on mennyt, että ei tarvinnut laittaa lämmin päälle ollenkaan. Pelkällä tolla makupussilla pärjää. No, tää on tämmönen vähän perhevideo, että näette vähän tämmöstä sukulaisille terveisiä vaan ja kavereille. Joo, puot. No niin, eikä me kohta syödä ja otetaan pieni nokoset tässä.ทำความสะอาดดีใจจังเลยลูกทำความสะอาดให้พ่อเนี่ยสะอาดไหมสะอาดยัง